4-3 voitto rankkarin jälkeen HPK:sta. Kommentit pelistä? No, oli aika rikkonainen peli, että oli paljon YV:tä ja sitten vähän tuossa noin lopussa antoi aika helpon jäähy ja kaveri pääsi sitä kautta ei ihan ylivoimaa, mutta se jälkeen tilanteesta pääsi tekemään maali, tasoitusmaali, että se oli vähän kirvelevä maali, mutta no onneksi otettiin kumminkin 2 pistettä, oli aika tärkeä pistet kumminkin. Eilen monelle TPS-kannattajalle tuli ilouutisia, kapteeni jatkaa seurassa tulevanakin kautena. Mistä muinen? No, en mä tiedä, siis totta kai meillä oli koko ajan keskustelu Stepsin kanssa ja yhteys oli koko ajan, että jatketaan ja katselin, että jos ulkomailta löytyisi jotain kivaa vaihtoehtoa, ja, mutta ei tullut semmoista, mihin kannattaisi tarttua. Ja täällä on ollut hyvä olla ja perhe ja ystävät on täällä, niin mikäs tässä on jatkossa? Olet pelaamassa huikeaa kautta, 3 pisteen päässä oma pisteennätys liigassa. Teet varmaan hirveästi mieti moisia. No, kyllä tässä on enemmän joukkueen pisteet, on vähän niin kuin tärkeämpi asia, että pelataan aika pienistä marginaaleista, että tarvitaan jokainen piste, mikä tällä hetkellä tulee sieltä vaan, niin niitä lähdetään vaan kairaamaan, ei mitään omia pisteitä. Seuraavaksi taistelu jatkuu Helsingissä. Jokerit on tällä kaudella sopinut ihan hyvin TPS:lle. No, toivottavasti sopii vielä tiistainakin, että totta kai 3 pistettä lähdetään hakemaan sieltä ja kovan tappelun kautta ja samanlaista peliä, mitä me ollaan nyt pystytty esittämään parissa ottelussa ja sitä jatkamalla, niin varmaan ollaan tosi lähelläkin 3 pistettä.